Huomenta kaikille ja tervetuloa takaisin mun YouTube-kanavalle. Eikö hetkinen, mitä mä sanoin vlogeissa? Tervetuloa takaisin uuteen vlogiin. Sitten mä en ole vlogannut niin pitkää aikaa taas, että mä en edes muista, miten mä aloitan nää. Nyt mä oon just tekemässä itselleni nopeasti aamupalaa ja oon just laittautunut, mun pitää vielä pukea päälle ja sit mä lähden, koska tänään niin ensiksi mä oon sopinut niinku kuvaukset yhden tytön kanssa, kenet mä löysin Instagramista ja hän on valokuvaaja, niin me otetaan vähän kivoja kuvia mun Ivy Revelin yhteistyötä varten. Ja sitten myöhemmin niin mä oon melkein koko päivän sitten tuolla Uglassa, koska Fashion Model järjestää tosiaan tänään semmosen VIP Fashion Night jutun, missä sitten valitaan tää Model Hunt 2016 voittaja. Ja jos täällä on semmosia, ketkä on seurannut mua alusta asti, niin moni ehkä tietää, että mä itse aloitin mun mallintyöt silloin tän kisan kautta, niin se on aina tosi mielenkiintoista katsoa, että niin kuin mitä sitten seuraavina kausina käy ja ketä voittaa ja niin edelleen. Jes, eli nyt mä oon valmis lähtemään, niin tässä näkyy pikkasen mun outfittia, mutta mä näytän sen paremmin sitten myöhemmin. Ja mun on ihan pakko näyttää teille. Kattokaa! Nyt mä just vedin noin kaikki mun tavarat tosta, mut mä oon ostanut kaktuksen, siis tää on oikeesti niin ihana. Siis oikeesti kiva, mulla on niin kiire, niin just kun mä yritin kaataa mun smoothien takas tohon mun kippoon, niin kattokaa. Niin nyt mä oon päässyt ainakin autoon ja siis oikeesti kattokaa mun outfitti. Mulla on tämmöset korvikset ja sitten tämmönen laskettelutakki. Mut oikeesti mä oon oppinut sen, että ei kannata mennä ottaa asukuvia niin, että ei oo niinku oikeesti jotain lämmin takkia tossa päällä. Apua, nyt meidän auton alle. Mut tosiaan, niin tää kuvaaja, kenen kanssa mä menen nyt kuvaamaan, niin mä löysin hänet Instagramista, koska mun mielestä, jos mä muistan ihan väärin, niin hän oli kuvannut hänen kaverille kans tätä samaa Ivy Revelin niinku takkia yhteistyössä, niin sit mä Ivy Revelin niinku IG:stä katoin niitä, mihin se on tägätty ja tälleen, ja sit mä löysin ton kuvan ja katoin, että vau vitsi, toi on hieno, ja sit mä katoin, kuka on kuvannut sen, ja sit mä löysin hänet, ja sit mä otin yhteyttä häneen, että olisiko hänen kiinnostusta kuvata ja näin, niin semmonen. No niin, nyt mä oon löytänyt täältä kuvaajan, Sallan. Siis sulla on niin kiva sun IG, niin mä olin ehkä sillä, että mikäkään sun oikea nimi on, kun se on Slummi, mut Salla Lummi. Jep. Niin siitä se tulee. Yep. Elikäs, nyt me tultiin tänne kuvauspaikkaan, me kuvataan taas musiikkitalon edustalla, tässä on kivat nää lasijutut. Ja mä ajattelin, että mä näytän nyt teille mun outfitin. Niin tosiaan mulla on tää mun ihana takki Ivy Reveliltä. Tää takki on tämmöstä tekomokkaa ja tää on ihan sikakivan värinen. Ja sit mulla on tässä alla tää mun paita mangosta. Ja sitten mun aurinkolasit Safulista. Ja mun farkut Zarasta. Sit mun Adidaksen valkoiset superstarit. Ja sitten koruina tää mun ihana Nicola Viennan kello. Ja sit vähän jotain random sormuksia, mä en tiedä mistä nää on. Ai niin, ja korvikset on Pimkiestä. No niin, nyt ollaan saatu kuvattua valmiiksi. Täällä tuli ihan sikakivoi kuvi. Ja mä otin myös Sallasta vähän kuvia, niin menkää hänen Instaan myös katsomaan sitten. Mutta nyt mä en itse asiassa tiedä, mitä mä tuun tekee. Tai mä ehkä menen nyt suoraan tuonne toimistolle, kun niillä on siellä jotkut valmistelut, niin mä menen kuvaamaan sitä. No niin, mä päätin sittenkin tulla tänne toimistolle, niin mä tuun vähän kuvailemaan tänne tunnelmia. Ja täällä on just kaikki finalistit kokeilemassa vaatteita, että kukaan ei alasti. Eli tosiaan täällä on siis nyt sovitukset. Ja sitten täällä on myös Bella Pelosta laittaa kampauksia tänne. Ja sitten Juliana on täällä laittaa meikkejä. Moi! Mä nyt tulin tänne käytävään selittämään, koska tuolla on ihan kauhea hälinä ja ihmiset vaihtaa vaatteita ja näin, niin ettei niinku kukaan näyttäisi. Niin tosiaan, niin sitten mun piti sanoa, että tää kisa, mikä käydään nyt tuolla Uglassa, on siis niinku Model Hunt. Ja se on siis semmoinen konseptiltaan vähän sama kuin Suomen Humppimalli Haussa, että siinä kiertetään vähän niinku ympäri Suomea, tehdään eri keikkoja, kuvauksia ja tälle, ja sitten sieltä valitaan voittaja, joka menee sitten Pariisiin tämmöiseen European Model Showcase-tapahtumaan, missä mennään sitten tapaamaan niinku monta eri toimistoa ja yritetään saada kansainvälistä soppariin. Mä itse olin tuossa kisassa mukana, mä en muista kuinka monta vuotta sitten, mutta mä olin about joku
ehkä 16-vuotias. Ja sitten kans mä ajattelin, että mä voisin laittaa pari mun noista kuvista, mitä musta on otettu silloin niin aikoina, koska mä en oo hirveästi näyttänyt täällä mitään mun noita mallijuttuja, niin mä laitan nyt tähän pari kuvaa. Nyt ollaan vihdoinkin päästy tuolta Hälinästä pois hetkeksi, me mennään, tai Juliana mennään, ja siis kattokaa meidän pituus. Juliana! Siis tosi hyvä tuuri taas siellä Robocafeessa, ei ollut lounasta, kun mä olin mennyt hakemaan, niin nyt mä otan taas tota salaattibuffaa, mutta tää on kans ihan hyvää. Mä olin siellä vaan kattomassa sillä mä en mitään töissä tai mitään niin. Ja sama keskellä yhdessä. Kauheasti hyvää. Jaa. Kun mä mietin, että tota... Here's a little bit more space. And I have my camera here, so... Nyt täällä on just menossa tuomarihaastattelu, eli nämä kaikki mallit tulee tähän vuorotellen ja esittäytyy sitten meidän tuomarit, niin katsoo niitä ja antaa pisteitä. Eli tosiaan täällä on meillä tuomaristossa tämmöset henkilöt, täällä on vähän valokuvaajia ja sitten Bella Pelosta ja Model Huntin voittaja. Täällä on tosi tälleen hienosti Janina kihartaa hiuksia baaritiskin luona. Niin tosiaan, nytten alkaa täällä just, tai ihmisiä on jo tullut sisälle, niin mä menen kohta kuvaamaan tonne sitten noit alkutunnelmia tohon asiakasvideoon. Mut siis vitsi, tästä vlogista tulee oikeesti niin huono, koska kun mä oon vaan koko päivän tyyli istunut, mä vaan selostan, että niinku mitä tapahtuu. No niin, nyt tänne tuli Kamilla! Ja toinen kerta, kun mä näen Kamillaa tänään. Kamilla tuli mua vastaan, kun me kuvattiin Sallan kanssa. Mä aina unohdan sen nimen, mitä sukuviin. Ja nyt Kamilla tulee tänne katsoa tätä näytöstä. Joo, mä oon tosi niinkun... Ootan tätä tosi paljon. Niin. Mä oon tosi innossa. Oot sä ollut aiemmin muotinäytöksessä? Olen. En oo Uglassa. Niin, no Uglassa ehkä hirveä usein. Tää on vähän uusi. Niin. Nyt tänne tuli seuraava, Iida! Surffitukkainen poika, Niko, oikein paljon onnea ja menestystä. Taisi olla kisan nuorin kaveri Max Visser. Onneksi olkoon. Täältä löytyy voittaja. Hän on nimeltään Annika Natio. Onneksi olkoon. Eli hän on Sonja Reena. Kuten aplodit Sonja. Joka osaa myös kengittää hevosia. Tea Eskola, onneksi olkoon. Eli tässä on tosiaan Tea, joka voitti nyt tämän kisan. Eli tässä voitti yksi nainen ja yksi mies ja Tea voitti nyt. Ja Tea menee nyt sinne Pariisiin. Onko se toukokuussa? Joo, toukokuussa. Jep, niin sitten saadaan nähdä, että mitä Tealla käy. Ja mä voin laittaa pari Tean kuvaa tähän nyt, mitä mä kuvasin hänestä. Niistä voi olla sairaan hienoista ja ihan Victoria's Secret-malli. Eli tosiaan tässä on vielä Max, joka pojista voitti sen kilpailun ja eikö se ole vasta 15? 15! Mut mä laitan Maxista kans pari kuvaa tähän näin. Ja haluut sä shoutoutin Instagramiin? Joo. Mikä sun Insta on? Visser.max tavallisen teellä. Okei, mä laitan sen tähän näin, menkää seuraa Maxiin. Kello on nyt varmaan 1 yöllä. Ja mä oon täällä Fashion Modelin toimistolla, koska siis on iskä tulla hakemaan mut täältä ihan just, koska mä en jaksanut mennä julkisilla näin myöhään enää kotiin. Oikeesti mä vastaan niin paljon, että mä en pysty kohta puhumaan enää. Joten
Mä lopetan tämän vlogin nyt tähän näin. Kiitos tosi paljon kaikille, että te katsoitte tänne asti. Se merkitsee mulle super paljon. Ja muistakaa tykätä ja seurata, jos tykkäsitte videosta. Joten me nähdään taas ensi videon parissa. Moikka!